Stalkeri on Eikö se on auki? just aukasis. Vittu, tänne on jo saatana polkupyörillä joku sisään. Ampukaa se! Laittakaa se ensimmäinen... Laittakaa main kiinni, main kiinni. Main portti kiinni. Justiin sain laitana lukoon tuohon oveen. Jartsap! Ylimmälle kerrokselle katsomaan, tuleeko muita. Ei lähde. Meikä tähtää oveen. Vittu, mulla on tää pampipuku päällä. No yhtä hyvin se kilisuuttikin kyllä näkyy täällä. Auka se ovi ja minä sanon get some, saatana tätä. Näetkö jotakin tyyppejä? Eikö tässä mä ootan, että joku... Niin huvikse vaan. Lämmittelen piippu. Niin, että se tarkempi se on. Hei, paljonko meillä on rahaa? Mulla on Mulla on tonni. Ei, Tuossa on toinen pelaaja ulkona. merkkaa suunta. Onko varustelu? Tuossa puun takana. Onko aseistettu? En tiedä. On. Mietän naistalkkerit laatikkoon. Otan tätä... Vetun sinne Onko se tuon puun takana? On. ovi kiinni ja yläkertaan ja tähtäämään. Tapoin. Hyvä. Me vien yläkertaan laatikko Kuka? 2 Nightstalker kahilaa ja Joku, jolla ei oo paljon tavaraa, käy hakkeen tuolta ne asseen takteippiä vaan ja tänne. Minä lähden. vessapaperia ja... Noniin. Silmä kova noitten ikkunoiden kanssa. Me kattohuoneistoon. Me hoidan tämän, Jamppa tämän sinun oven aukos. Ja lokkikomppania saakin. Vie katon tästä kyllä. Hiljaisuudesta Tämähän tulee on hätä. hyvä juttu. Autot on kaikki lukossa, ok. Joo, meipä tehdään tossa itelle askel. On niin iso tää ase, tää sairaus, tai ei mahu mihinkään. Muistatko Jouni, missä kohta näet viimeksen, joka sinut ampuu? Ne on Niin, varmasti muistan siirtynyt. Eikö ne on just prikulleen siinä taas? Yritti minua ampua. Me on ulkopuolella nyt. Me tein meille tuon tasan. Yrittääkö puotella seinän läpi sinne? Mie on just tässä ulkopuolella. Minä unohdin tämän kaverin nimen. Juksu. Minä oon keventänyt sinun kamoja vähän sinne sun tänne, sinne minne niitä on mahtunut. Eihän- Tulee etuapäin. Oota. Meikä kamat pukas taas. Suunnassa. Jaha, Tapoin yhden. minun. Ei! Mitä vittu? Ei ollut, kun me tapoin seinällä. Miksi se vitussa sen seinän läpi tapaa? Come and kill me. En tiedä vittu, me ammuin kaveria tuossa. Nyt pyörytämme tän. Me ammuin Jarkon seinällä. Tapoin yhden tänne Defton ammuin tänne ulkopuolelle. Siellä on vielä toinen heppo siinä. Siitä voit 2. Oon tappunut 2. Toinen heppo. Se näyttää tärkeää. Tuolla juoksee pampi. Joo niin juoksu. Ärsyttävääkö pampit Missä se arkkat nähnyt jonkun toisen? Siellä justiinsa. Mutta onko tää pampi? Tapoin. Monta sä Ei. tapuit sinne? 3 on tappanut. Ja No yhden niin. oman. Sitten on, kaikki on siltä puolta selvä. Äkkiä luutit ja sisään. Mulla ei kato WhatsApp toimii. Ootteko te viestitellyt tuossa ryhmässä nyt niin? Missä viestissä? Tuossa meidän sähälyryhmä. Ei oo. No niin, no se välittääkin. Mistä onko mulla bugannut sekin tossa? Fucking motherfuckers.
jännittämään nurkan taakse koko taposaa. Sä panit sen niin edeen siihen kyllä. Joo. Arvasin tuota Missä me räkäisestä olen? naurusta. Missä me olen ja mitä mulla on? Jumala. Ai vittu, ei se räjää. Myynikkiko. Kyllä se voi perkele räjähtää. Ei sille voi mitään. Vaikka persettä myymättä se pari sättä, jokainen saapi kassan ja ostettaa se vihjevene. Elikkä se 5,5 metriä pitkä, 2,35 leviä, niin edes Eetu, et saa sitä. Saatana viime kesä oli kyllä aika liian kova, että minä en kyllä enää halua persettä myydä. Missä sitä ruumita siinä? Joo oli. Anno tammutti! Minun tammutti! Yhdeltä Tuolta ylärinteestä. Splin, 100... Otat sinne auton suojiin, Jarkko, eikö Juks? Hyppään Venäjä tossa. hoitaa sen. Suoraan minusta 225. Täällä on valmiiksi ratio. Joo. Se on edelleen 225. siitä Siellä mönkiästä mönkiä. ylärinteeseen. Sama puujono kuitenkin. Me on tässä mönkiällä nyt. Vittu kun mä pääsen merkkaamaan sitä. Perkele se tähtäilee tän. Se on semmosen oranssipuskan takana kun lähestyt. 50 metriä matkaa. Okei, sano heti kun me on Joo, siellä seuraava oranssipuska minusta. sen takana. Lähesty se Tää ei oo niin rasittavaa, kun se että pyörä kaatuu. Jäät vielä ite sen alle. Meillä meni aika hyvin tää lähtö. Joo, Nice. Homma hoidettu. ammutti ilmaan. Just kun laskeutumassa, niin ammuttiin siihen. Oikeasti. Oi vittu, Joo. minua ammutaan. Tuolta alarinteestä. Tänne Ei vittu. Vittu jää. Perkele niitä jotkut idiot. Et sun on vähän liian aikaisin, että saatutaan pois. Paljonko sulla juttu maksaa matkaa siitä? 7,6. Me lähden kiertämään sen selkeä. Näikö se siis? Joo, ammuin vittu lippaallisen, mutta en osuu. Paljonko sieltä oli matka? 7. Ei muuta kuin menette peissille ja haette auton ja... Tasan 7 oli. Vittu minun ei autakko homma tässä tällä... Me on haavoittanut sen. Tappo. Vittu, mulla on tilanne ollut niin paljon päällä, että mä en oo kerennyt aukaista yhtään kaljaa. Mulla alkaa tulla laskuhumaa. Ja se Sä ei ole tuo, pojat kalja. kyllä leikin asia, saatana. 40 minuuttia vetäisi tuon yhden pullon punkki. Mutta oikeesti ihan sama, jos on vettä ja punaisena, ei maista oikeesti. Tuo.
Ei ole 50 kalibre, se osuu yleensä. Oho. Plus 400. Plus 400 sait. Niin. Jaa, polkupyöräilystä saa näköjään aika hyvää. Joo. Kyllä se joku iso kaliberinen kumminkin oli. Kyllä se tärisee. Ihmettä ei tullut Onko Cessna? Isä. Siinä on se auto, siinä on se auto. Tuli tässä jätkä. Siinä on molemmat, ammu! Vittu nappilautaan! Ammo haukki. Vittu se mihin tää kyleellä. Ammu ne jätkä. Niin pystykö me ollaan kyljellään? No mitä auto? Mohaukki. Tappanut jo 2. Loistavaa, Tapoin 3. Heijelee. Hyvä. Mitä siinä tapahtui, kun se auto pyörähti ympäri? Onko Jouni tuli peli? Niin koitan käydä vähän tankilla. Yksi Eikä ainakin spottaa. Hyvä tankki kasvaa. Ne vain. Yksi täällä. Tää menee väärässä. Takas taas tankilla sinne oveen. Ei vittu nää Että... Tää vittu. Ammutaanko koneet tykillä paskaa? Joo. Noissa on muuten armoria ihan vitusti noissa autoissa. Ei vittu, lähetäpä hakke larkeihin. Noissa on 200 armoria noissa autoissa. Aja siihen väliin. Vittu, me käytiin vaan rikkomassa ikkunat. Mönkiä tulee tulla. Miksei tämä nyt anna ajaa? Ottakaa driversi. Eikö Jouni on ajaja? Joo. Ja niinku se Mauno se Jonihan sanoi, että noissa hommissa niin omiaan ei saa takaisin muuta kuin kuseemalla vastatuulla. Niin se mönkiä. Meni tuonne siihen suuntaan. Vittu se nyt räjää, saatana kun vittu. No räjää. Lensi se vittu paska 3 metriä. Joo. Jaha. Ja nyt satana saavat... Hei! Hyvää uutta vuotta, pojat.